Kysy sit Minnalta siitä smokeesta, kuka se on. Ja näkikö se sitä smokea? Mikä nimi on smoke? Voisitko ystävällisesti istua nyt siinä? Mä istun koko aika. Nyt. Mikä on smoke? Kysy Minnalta, kun Minna tulee. Eihän. Sitten kun se tulee. Nyt. Mikä on smoke? Mikä? Missä sä kävit? T-alueella. Ja. Ei kun smokeehan sä kävit. Smokeehan sä kävit moikkaamassa. Me nähtiin kun... Smoke. Ketä on smoke?